Jumalan sana sanoo tällä tavalla, että kun me julistamme hänen sanansa, niin ihmeet ja merkit tulee seuraamaan julistettua sanaa. Oli iloa tänä iltapäivänä tulla tänne koululle, kun ensimmäisenä vastaan tuli ihmiset ja sanoivat, että eilen ne tiedon ja viisauden sanat, jotka Jumalan pyhänkin antoi, niin ne oli niin täsmäsanoja heidän elämäänsä, että he sai sellaisen toivon, mutta myös vastauksia vaikeisiin elämäntilanteisiin. Oli ihana kuulla, kun eräs mies tuli sanomaan, että olimme rukoilleet eilen hänen kipeän jalkansa puolesta, kuinka se jalka oli parantunut täysin tämän rukouksen jälkeen. Sitä tarkoittaa, että kun me julistamme Jumalan sanaa, niin aina ihmeet ja merkit seuraavat sitä, kun me teemme Jumalan tahdon mukaisesti, sanomme sen, mitä Jumalan sana sanoo. Raamatussa puhutaan myös uskalluksesta. Raamatussa sanotaan näin, että älkää heittäkö pois teidän uskallustanne, jonka palkka on suuri. Te tarvitsette kestäväisyyttä tehdäksenne Jumalan tahdon, mutta saadaksenne myös sen, mikä on luvattua. Joskus Jumala testaa meidän kestäväisyyttä myös sillä maallisella tasolla. Minulla oli hyvä ystävä, joka oli menossa lapsuuden kotiinsa ja purki sieltä sitä vanhaa lapsuuden kotiaan. Oli paljon pois heitettävää. Siinä tilanteessa, kun hän lähti kotiapäin ajamaan auton kanssa, peräkärri oli täynnä tavaraa, roskasäkkejä ja sellaisia asioita, joita hän ajatteli, että hän vie sitten kaatopaikalle. Mutta siellä kesken matkaa niin tuli oikein autiopaikka, tuli paikka, jossa oli iso roskasäiliö ja tämä hyvä ystäväni ajatteli, että nyt kun kukaan ei näe, niin minä jätän nämä isot roskasäiliöt ja tämän roskasäkin tuohon roskiksen viereen, että ne saa jäädä sinne ja minä saan tyhjällä peräkärillä ajella takaisin kotiin. Mutta kuinka ollakaan, kun tämä hyvä ystäväni lähti ajamaan siitä roskapaikaltani eteenpäin, niin hän huomasi, että poliisit on perässä. Hän ajatteli siinä tilanteessa, että voi että mitä nyt tapahtuu, että nyt ne näkivät sen, että minä jätin ne roskat sinne. Mutta sainhan minä kaupan päälle siis kuitenkin sen hyvän rikkaimurin, joka oli siinä roskiksen päällä. Poliisit näyttivät pysähtymismerkkiä ja tämä hyvä ystäväni siinä tilanteessa ajoi tien reunaan ja ajatteli, että nyt on parempi puhua totuutta. Poliisi oli hyvin virallisen näköinen, sisar avasi oven ja poliisi pyysi ajokortteja ja rekisteriotetta ja katseli tätä sisarta hyvin kummallisen näköisenä. Siinä tilanteessa tämä sisar sanoi, että minä tunnustan heti. Minä tiesin, että minä tein väärin, kun minä jätin ne minun roskani sinne roskiksen viereen, että minä kyllä lupaan käydä ne takaisin hakemassa. Tämä poliisi katsoi naista hyvin syvälle silmiin ja katsoi vähän aikaa, katsoi toisen kerran, katsoi auton sisältöön ja sanoi nämä sanat. Niin hyvä rouva, saisimmeko meidän tukkamme takaisin? Tämä rouva oli ajatellut näin, että tämä hyvä rikkaimuri siinä roskiksen päällä, että se oli hänelle hyvää kotikäyttöön, hyvä imuri, mutta itse asiassa hän oli ottanut sen poliisin tukkan. Joskus meille Jumalan maailmassa käy tällä tavalla. Niin tämä sisar sanoi hyvin naama vakavana siinä hetkessä, kun hän ymmärsi, minkä vääryyden hän oli tehnyt. Ja hän sanoi poliisille nämä sanat, että tästä tulee nyt varmaan aika isot sakot, että kuinkahan minulle tässä käy. Tämä poliisi katsoi hymyssä suitetta naista ja sanoi, että tehdäänkö niin, että jos sinä palaat nyt takaisin siihen kaatopaikalle, sinä otat ne roskat ja sinä viet ne sinne, minne ne kuuluukin, niin tämä tilanne jää tähän. Monesti Jumala ottaa myös meidät kiinni tällä tavalla. Meillä on asioita, meillä on tehtäviä, meillä on se muuri aukko, jossa meidän tulee seisoa. Mutta me niin mielemme niissä vaikeissa tilanteissa, kun ajatellaan, että kukaan ei näe, niin siinä tilanteessa me jätämme sen paikkamme, me jätämme sen tehtävämme ja ajattelemme, että siinä on se hyvä rikkaimuri, että se vaihdamme toisiin tehtäviin. Mutta kun Jumala näkee, Jumala ymmärtää sen, että meillä on se oma paikkamme ja Jumala hyvin kauniilla tavalla ohjaa meidät takaisin siihen tehtävään, siihen muurin aukkoon. Ja kun me täytämme ja teemme työmme loppuun, silloin tulee todellinen kiitos. Mitä se tarkoittaa omassa elämässäni? On ollut tilanteita, että on niin helppoa joskus olla jättää se roskasäkki sen roskiksen viereen. On monesti ajatelluna, että se palvelijan osa, niin se on oikeastaan aika vaikea osa. Jumalan sana sanoo näin, että se, joka teistä on suurin, olkoon toisten palvelija. Se palveleminen tarkoittaa myös sitä, että kun oma väsymys painaa, kun se lihan mieli painaa, ei haluaisi palvella, ei haluaisi ottaa ihmisiin yhteyttä, ei jaksaisi rukoilla. Oli eräs tilanne, kun eräältä paikkakunnalta yö myöhään ajoimme kotiopäin. Puhelin soi monet kerrat ja siinä kun on palvellut satoja ihmisiä esirukoustilanteessa, julistanut Jumalan sanaa, niin kun me istumme autoon ja lähdemme ajamaan kotia päin, niin sitä ajattelee, että nyt heitä muuten vapaalle.
mutta Jumalan pyhä henki on monesti ottanut kiinni. On sanonut, että sinun tulee vastata juuri tähän puheluun. Sillä on suurempi merkitys, mitä sinä itse vielä ymmärrät. Jälleen kerran oli yksi tällainen tilanne. Puhelin soi ja ajattelin, että en muuten enää vastaa. En kertakaikkisesti jaksa. Pyhänkin sanoi, että sinun tulee vastata siihen puheluun. Niin minä vastasin ja siellä oli naishenkilö, joka oli perheäiti. Heillä oli kotona sellainen kriisitilanne, johon pyysi rukousta. Rukoilin siinä hyvin väsyneenä, ajattelin, että ei kertakaikkisesti enää tule mitään. Tämä nainen rupesi kertomaan, että heillä on myös kotona sellainen vieras ja sellainen mies, joka on syvällä alkoholismissa. Pyhänkin sanoi siinä hetkessä, että sinun tulee pyytää tämä tuntematon mies puhelimme ja sanoa tälle miehelle tiettyjä sanoja. Minä haluan käyttää sinua tässä tilanteessa. Niin minä sitten tälle naiselle sanon, että voitko pyytää tätä alkoholistimiestä puhelimeen. Jumalan pyhällä hengellä on hänelle jotakin sanottavaa. Tämä mies oli siis uskomaton mies. No hän tuli hyvin vaivautuneen olosina siihen puhelimeen ja siinä esitteli itselle ja sanoi, että nämä sanat, jotka minä sanon, nämä ei tule minulta, ne tulee Jumalan pyhältä hengeltä. Haluatko ottaa vastaan, mitä Jumala haluaa sinulle tänä iltapäivänä tai tänä yönä puhua? Tämä mies oli vähän aikaa hiljaa ja sanoi, että no annahan tulla, ei tässä parempaakaan tekemistä ole. Mutta ne sanat, jotka Jumalan pyhänkin sanoi tälle miehelle, oli sellaisia sanoja, että pyhänkin otti kiinni tämän miehen siinä elämän tilanteessa. Tuli tällaiset sanat, että sinä mies olet ottanut monta kertaa sellaisen askeleen, että sinun päiväsi ovat olleet päättymässä, mutta sinun päiväsi tulee muuttumaan. Sinä olet nähnyt elämässä vaan sen puolen, jonka vihollinen on näyttänyt. Haluatko sinä nähdä sen puolen, jonka Jumala on varannut sinulle jo äidin kohdusta saakka? Tämä mies siinä tilanteessa mietti ja empi ja sanoi, että no en tällä kertaa, mutta se siemen oli kylvetty. Meni 2 viikkoa tästä tilanteesta, kun tämä samainen nainen oli erässä kokouksessa, mutta tämä mies, kenelle nämä sanat tuli, hän oli uskaltautunut lähteä mukaan. Esirukouspalvelu oli menossa ja tämä nainen sanoi, että nyt se mies istuu tuolla takapenkissä, mutta hän ei uskalla tulla tänne eteen, että voitaisiko me jotain nyt tehdä tämän asian suhteen, kun hän on tänne asti lähtenyt. Niin sanoin hänelle, että voitko pyytää, että minä haluaisin nähdä sen miehen kasvot, kenen kanssa olin jutellut puhelimessa, että minä haluaisin tutustua ja nähdä sen hänen tilanteensa, mitä ne sanat sai aikaan. Niin tämä mies lakki kourassa hyvin varovaisesti tuli sinne eteen. Katsoimme toisiamme silminä. Jumalan pyhä henki lähti murtamaan ensin minun omaa astiaani. Läksin murtumaan, läksin itkemään siinä. Kyyneet vai valun poskeni pitkin ja Jumalan pyhä henken voima laskeutui siihen ylle. Jälleen sanon hänelle tiettyjä sanoja ja Jumalan pyhänkin johdatti tämän tilanteen siihen, että sain kysyä häneltä, että tahdotko sinä, että tänä iltana sinun elämäsi muuttuu? Tahdotko sinä sen, että Jeesus tulee sinun herraksesi? Tahdotko sinä sen, että sinun syntisi annetaan anteeksi? Tämä mies sanoi, että ne sanat, jotka sinulle tuli siinä hetkessä, siinä puhelinsoitossa, ne on jäänyt elämään hänen elämäänsä. Hän on ymmärtänyt, että on sittenkin Jumala, joka kuulee ja näkee. Siinä oli ilon juhlat sinä iltana, kun tämä mies jätti elämänsä Jeesukselle. Tänä päivänä hän on pystynyt palaamaan maalliseen työhön. Tänä päivänä myös yhteys perheeseen on palannut. Sitä tarkoittaa Jumalan pyhän hengen äänen kuuleminen. Sitä tarkoittaa palveliminen, vaikka ei aina jaksaisi palvella, kun tuntuu siltä. Monesti ajatellaan näin, että kun me tehdään Jumalan valtakunnan työtä, niin se on siellä menemistä siellä korkeissa hengen maailmoissa, mutta itse asiassa se kaikkein vaikein tie meidän elämässä on se, kuinka me saadaan se liha kuolemaan. Minulta on monesti kysytty sitä, että kuinka sinä voit kuulla sen pyhän hengen äänen, kuinka sinä voit sen pyhän hengen kanssa jutella siellä arkipäivänä, kun kerron monesti tilanteesta, että siellä arjen keskellä, kun aamulla herään, niin vietän aina aikaa Jumalan kasvojen edessä vaikka hetken, että saan kanavan auki ja saan sanoa pyhälle hengelle, tule pyhänkin ja ohjaa tämä päivä. Pyhänkin on persoona, jonka kanssa voi keskustella, jolta voi kysyä, missä järjestyksessä teen nämä työt tänä päivänä, miten teen nämä asiat, miten hoidan tämän tilanteen tämän ihmisen kanssa. Pyhä henki on neuvonantaja. Pyhänkin vastaa meille, kun me vaellamme hengen maailmassa. Mutta se tarkoittaa myös silloin sitä, että meidän päivämme ovat siunattuja päiviä. Ne on päiviä, jolloin me saamme paljon enemmän aikaa hengen kanssa kuin sen lihan mielen kanssa. Mutta niissä tilanteissa myös käy niin, että Jumala vie joskus meidän sen pyhän äänen kuulemisessa sellaisiin paikkoihin, että ne ei ole helppoja tilanteita lihalle. Jumalan sana sanoo näin, että jos me vaellamme lihan mukaan, niin meillä on lihan mieli. Jos me vaellamme hengen mukaan, meillä on hengen mieli. Lihan mieli on kuolema, mutta hengen mieli on elämä ja rauha.
se elämä ja rauha ei ole aina helposti saatavissa, kun liha pistää niin kovasti vastaan. Joskus joku sisar kysyy, että mikä oli se avainsana sinulla, mikä oli se avaintekijä, että sinä pystyt kuulemaan Pyhän Hengen äänen sillä tavoin. Sanon tälle naiselle, että tahdotko ihan rehellisesti tietää, mikä se tilanne on. Tämä nainen sanoo, että kerro. Minusta totuus on se, että Jumala vei minut omassa elämässäni siihen pisteeseen ja siihen tilanteeseen, että aivot oli niin jäässä. Oli siinä uupumistilanteessa, että mikään ei päässä liikkunut. Voi sanoa, että oli täysin tyhjää. Niissä tilanteissa Pyhä Henki lähti puhumaan sisimpään. Minä ymmärsin sen, että tämä on siis se Jumala ääni. Tämä on se, jota minun tulee kuunnella, jota minun tulee seurata. Siitä lähtien pikkuhiljaa Jumalan henki on kasvattanut, Jumalan henki on ohjannut, on oppinut luottamaan siihen hiljaiseen, vienoon ääneen minun sisälläni. Sen kun on oppinut luottamaan tässä vaikeassa elämäntilanteessa. Itselläni oli sellainen 7 vuoden ajanjakso, jossa Jumala piti niin tiukalla sen oman pienten lasten hoidon kanssa opettajan työn keskellä, kun Jumala lähti parantamaan ja eheyttämään sitä omaa sisintä, että olisi voinut olla enemmän Jumalan käytössä. Oli sellaista aikaa, että se ei Raamattu ja se Jumalan Pyhän Hengen läsnäolon meneminen, se oli totisesti se pelastusrengas, että minä selvisin aina yhden päivän kerrallaan. Mutta minä tarvitsin sen ajan. Jos sulla on semmoinen tilanne tällä hetkellä, että sinusta tuntuu, että sinä menet vaan aina yhden askeleen kerralla, sinä menet sen yhden tunnin kerralla, minä voin sanoa, että minä tiedän, miltä se tuntuu. Mutta silloin Jumala on ennen kaikkea ilmestymässä sinun elämääsi. Jumala on ilmoittamassa Pyhän Hengen äänensä sinulle. Jumala haluaa, että sinä luotat enemmän Herraan kuin oman lihallisuutesi ja oman voimaasi. Se on Jumalan keino monesti pistää meidän lihamme alas, että me olemme niin väsyneitä ja uupuneita mahdollisessa työssämme, perheemme keskellä, että ei enää kuollut liha jaksa edes valittaa. Mutta sieltä tulee se siunaus sinne arjen keskelle. Voin sanoa tänä päivänä, että on ihana vaeltaa Jumalan Pyhän Hengen läsnäolossa. Kun olen kotona, niin erityinen kohderyhmä, jota Jumalan Pyhän Henki on laittanut evankelioimaan, on nämä lehtimyyjät. Siellä kotona kun olen ja pesen pyykkiä ja laittelen ruokaa, niin monesti lehtimyyjät soittaa ja tarjoaa lehtiä. Siinä kuuntelen, Jumalan Pyhänkin sanoo, että kuule älä osta tältä naiselta tai mieheltä lehtiä, mutta sano nämä sanat tälle ihmiselle. On ollut monia tilanteita, että ne tiedon ja viisauden sanat on saanut nämä lehtimyyjät ytkemään, mutta on ollut myös tilanteita, että on saanut monia lehtimyyjiä siellä aivan pelastukseen Jeesuksessa Kristuksessa. Se on se Jumalan Pyhä Henki, joka antaa sen viisauden ja taidollisuuden. Miten me voidaan evankelioimaan ihmiset tänä päivänä tämän kansakunnan keskellä Jumalalle? Se tapahtuu sillä tavalla, että meidän ympärillämme on Jumala antanut sen kampaajan, sen lehden jakajan, sen lähikauppiaan, sen kassan myyjän. Kuinka sinä voit evankelioida tällaisen ihmisen Jumalalle? Se liittyy sen Pyhän Hengen äänen kuulemiseen. Se liittyy siihen, että aivan kuin omassa elämässäni oli tilanne, jolloin kampaaja oli semmoisessa uskon koetuksessa, että oli helppo tuoda siihen sana Jumalalta. Kun tämän kampaajan kanssa tein tuttavuutta useamman vuoden ajan, niin Pyhä Henki antoi joka kerta tälle kampaajalle sellaisia sanoja, että tämä kampaaja jäi koukkuun. Hän aina kysyi seuraavalla kerralla, että no, että onko sulla nyt jotakin sanottavaa, mitä sinä haluat tällä kertaa sanoa. Puhuuko se sinun Jumalasi tänä päivänä? Minä sanoin, että minulla on tämmöinen ajatus sinun elämäntilanteeseen, pitääkö paikkansa? Ja kerta toisensa jälkeen tämä kampaaja sanoi, että mistä sinä tiesit? Mistä sinä tiesit, että 1000 euroa puuttuu minun pankkitililtä? Mistä sinä tiesit, että minä olen muuttamassa? Mistä sinä tiesit sen? Mistä en minä tiedäkään, mutta Jumalan Pyhä Henki tietää sen. Tiedättekö, 2 viikkoa sitten oli ilo juhla tämän kampaajan kohdalla, kun olimme matkalla tuonne eräseen kokouspaikkaan. Sain siellä puhuja, sain ennen tätä kokoustilannetta puhelimen välityksellä siunata tämän kampaajan taivastielle. Hän otti vastaan elämänsä Jeesuksen Kristuksen ja totisesti tämä kampaaja on niin palava tänä päivänä, että me voimme kuvitella, että hänestä tulee vahva evankelista. Se tarkoittaa silloin sitä, että meillä tulee olla ne korvat avoinna sanomaan sille kaupan kassalle, sille postin jakajalle, niille ihmisille, jotka sinun lähipiirissäsi on, sanoa niitä sanoja, joita Pyhä Henki antaa sanottavaksi. He jäävät siihen koukkuun, aivan niin kuin huumeeseen jäädään koukkuun.
Se tarkoittaa sinun sitä, että jos ajattelet vielä tänä iltana, tässä iltapäivän hetkessä on vaikka 70 ihmistä. Jos meidän tavoite on se, että me joka viikko voitetaan yksi ihminen Jeesukselle, Kristukselle, silloin se tarkoittaa sitä, että meidän keskellämme 70 ihmistä joka viikko saa jättää elämänsä Jeesukselle. Se tarkoittaa kuukaudessa noin 300 ihmistä. Eikö silloin voi puhua herätyksestä? Ei me voiteta kansakuntaa suurina massoina Jumalalle, vaan me voitetaan se sillä tavalla, että yksi ihminen kerrallaan tulee taivasten valtakuntaan, ne tulee se seurakuntaan, ja sieltä lähtee ne totiset sananjulistajat, sieltä lähtee ne totiset Jumalan miehet ja naiset. Mutta pyhän äänen kuuleminen tarkoittaa myös sitä, että meillä on sellaisia mielenkiintoisia tilanteita, joita Jumala aivan tarkoituksella tuo meidän elämään, että meidän uskon elämämme ei olisi turhaa. On ollut ilo olla johdattamassa tuolla huoltoasemilla myös ihmisiä pelastukseen. Yön pimeinä tunteja, jälleen kerran kun tuntuu siltä, että ei jaksa sanoa mitään, oli eräs tilanne, jossa istuimme eräällä huoltoasemalla kahvikupin ääressä. Siihen tuli tuttuja ihmisiä, mutta se oli ihmisiä, jotka ei tuntenut vielä Jeesusta Kristusta. Sellainen mies istunut viereen ja ajatteli, että Jumala, täällä on taas joku tarkoitus, että emme muuten tässä keskellä yötä tällä tavalla turistasi. Jumalan pyhänkin sanoi, että sinun tulee tälle miehelle sanoa kolme sanaa ensimmäisenä. Niin minä käännyn tämän miehen puoleen ja sanon, että tämä tuntuu varmaan vähän oudolta. No uskova nainen ja nämä sanat, jotka minä sanon sinulle, nämä ei tule minulta. Nämä tulee Jumalan pyhältä hengeltä, tahdotko ottaa vastaan? No tämä mies sanoi, että no annahan tulla. Niin minä sanoin ne kolme sanaa. Ne oli sellaiset sanat, että ymmärsit, että aha, nyt osuu ja nappasi, tämä mies jäi kiinni niihin sanoihin. Sitten Jumalan pyhänkin sanoi näin, että kysy uudestaan, että haluatko kuulla lisää, mitä Jumalan pyhänkin haluaa tänä iltana sinulle sanoa. Niin minä käännyin tätä miestä päin ja sanoin, että haluaisitko kuulla lisää, mitä Jumalan pyhänkin sanoi sinulle. Tämä mies sanoi, että no annahan tulla. Taas tuli kolme sanaa. Näin kuinka hikikarpalot lähti oikein vierimään tämän miehen otsalta. Ne oli sellaisia reemasanoja, jotka osuu ja uppos. Pyhänkin sanoi, että anna olla tässä ja pyydä tämä mies kokoukseen, kun seuraan kerran olette täällä paikkakunnalla muutaman viikon päästä. Niin minä käännyin tämän miehen puoleen ja sanon, että jos sinä haluat kuulla lisää, mitä Jumalan pyhänkin ajattelee sinusta, jos sinä haluat kuulla lisää Jumalan asioita, niin tule kolme viikon päästä tämän kaupungin tiettyyn seurakuntaan. Me olemme silloin siellä. Jumala haluaa puhua sinulle lisää asioita. Tiedättekö, mitä tapahtui? Ne sanat sen kolmen viikon aikana tekivät sen työn miehen sydämessä. Se siemen oli kylvetty. Tämä mies tuli seurakuntaan ja hän antoi elämänsä Jeesukselle, Kristukselle. Näitä esimerkkejä olisi vaikka kuinka paljon, kuinka lukuisia, mutta lähtökohta on se, että aivan niin kuin sanotaan, että ei ole oikotietä onneen. Ei ole oikotietä myöskään uskon elämässä. Ei ole oikotietä siihen, että Jumalan henki voisi käyttää meitä väkevästi ja voimallisesti. Se tie on kärsimyksen tie meidän elämässämme. Se on tie, jossa meidän liha joutuu kuolemaan, mutta se on myös tie, jossa Jumalan pyhänkin haluaa tulla niin henkilökohtaisella tasolla sinun elämäsi, että sinä voit keskustella pyhän hengen persoonan kanssa. Ja silloin alkaa tapahtumaan sinun lähipiirissäsi. Olkoon nämä sanat oikein tähän loppuun, sinulle sinne sydämeen. Oikein pyydä Jumalan pyhältä hengeltä, tule pyhä henki, puhu minun sydämeeni, opeta minua. Niin sinä saat huomata, kuinka pyhänkin sinun kauttasi tulee parantamaan sairaita. Kuinka sinun kauttasi ihmisiä tulee vapautumaan demonihengistä. Kuinka sinun kauttasi ihmisiä tulee pelastumaan yksi kerrallaan taivasten valtakuntaan. Näitä esimerkkejä olisi joita kuinka paljon kerrottavana, mutta en enää kerro enempää, koska haluamme päästä rukoilemaan teidän kanssanne.